Henrik Tuotelmäen, Kupsin kapteeni, kommentit tähän seuraavaksi. 1-1 tasapeli, hyvä tasoinen sellainen peli. Mitenkä pakisimmin nähtynä näyttämään tällä peli? No, niin kuin puhuttiin tuossa Koppispelin jälkeen, että 60 minuuttia pelattiin hyvin, oli ihan kontrollissa ja sitten kaveri pääsi mukaan ja sitten se oli tiukkaa vääntöä ja tuli paljon niin kuin huolimattomuusvirheitä ja näin poispäin. Et varmaan siihen niin pelitapahtumiin näin se 1-1 on ihan ok. Tietysti tuolla oli pakin paikalla sille todella nopeat kädet. Modesto, Mensa taas olla sinun puolella. Millaisia kaveria sinulla oli vastassa ja miten onnistut heidän kanssa? No joo, siis siinä itse asiassa sitten kun toi meni vaihtoon, niin sitten Modesto tuli sinne mun laidalle. Nopeita niin kuin sanoit ja hakee paljon niitä pystypalloja. Ja tuli paljon yksi-ykkösiä sitten siinä ekalla puolella, että se oli selkeästi parempi pelata niin, että saa sen vähän vaikea pallon jalkaa ja siinä oli sitten myös hyvä tuplaus niin kuin Janikselta ja Popolta ja milloin kieltäkin, että se helpotti myös ekalla puolella. Ihan ok meni. Miten tuo hyökkäyspeli, jos tänään katsotaan kokonaisuutena? 4 alakerta pitkästä aikaa, vaikuttiko se jotenkin teidän hyökkäyspelaamiseen tai kokonaisuuteen mitenkään? No, se oli ehkä vähän sellainen, että liikutettiin palloa enemmän ja etsittiin niitä tiloja ja se toimi tosi hyvin. Ja odotettiin sitä hetkeä, että toteutettiin sitä suunnitelmaa tosi hyvin 60 minuuttia mun mielestä. Ja tehtiin asioita tosi hyvin, oltiin oikeilla paikoilla, tuettiin kaveria. Ja sitten sen lisäksi, mikä on iso osa sitä hyökkäyspeliä, niin puolustettiin myös hyvin. Oltiin jo kakkosilla ja saatiin niin paljon. No tuolla on pakko nyt kysyä tuosta 60 minuuttia, mitä sitten tapahtui? Onko väsy vai mikä tuli siinä? No en tiedä, että onko se väsymys tietyllä tavalla, se vaikuttaa paljon, että tulee paljon huolimattomuusvirheitä tai syötöt ei napsu, ei päästä ihan siihen flowhun, tällainen asia. Välillä se on tosi henkistäkin, että niitä on tapahtunut. Varmaan kaikissa jengeissä, missä mä oon ollut, niin pitkin kautta. Et se kuuluu osana siihen fudikseen ja sitten se on vaan tärkeää, että se pystytään kääntämään tavallaan katkaisijasta takaisin päälle ja saadaan se kontrolli. Niin tähän, jos sanotaan tähän väliin 20. tappioton kotipeli, loistava saavutus, se on 1,5 vuotta edellinen kotitappio. Se on aivan loistava peli ollut koko kesä, että 3 sarjassa olette vielä mukana, niin mitä tämä nyt tuntuu sitten? No koti on aina koti, että pyritään niin kuin pitää se niin kuin puhtaana, että se on tärkeä meille ja se on niin kuin iso osa tätä, että kotipelit hoidetaan kunnolla ihmin. Ja tosi hienoa, että ollaan kolmessa niin kuin kilpailussa mukana, että se on tärkeä. Näkyykö se mitenkään väsymisenä, tämä otteluruka? Sanotaan 40 päivän sisään on se 11 peliä ja nyt se rumpa vielä jatkuu, se varmaan kuuluu. Näkyykö se jotenkin? No en mä tiedä, että näkyykö se. Näkyykö se tai että ollaanko sitä pohdittu? Se on ollut huomattavasti helpompi, että niitä ei laske eikä mieti. Et se kuuluu asiaan ja se on se uhraus, että pelataan 3 kilpailua, niin se kuuluu asiaan. Ja se on urheilua, mutta en mä niinku millään tavalla usko, että se väsymys näkyy tai pitäisi myöskään tuntua kropassa, että meillä on ollut hyvä pre-season ja ollaan tehty oikeita asioita. Et sit se on vaan, että me pidetään niin kuin pääsiin pelissä mukana ja näin pois. Sitten pakko kysyä vielä konferenssiliikkaa. Seuraava peli, millä ajatuksilla lähdet siihen? No ei, mitä vaan voi tapahtua. Et se on jalkapallon hienous. Et valtava työmäärä siellä on edessä, se on ihan selkeä. Et se on hyvä joukkue. Siellä on iso stadion, paljon yleisöä. Mutta toisaalta mikä olisi parempi paikka sitten yllättää. Simo Olakari 1-1 tänään. Ja lähditte teemalla prässin purkaminen. Se oli varmaan se iso asia sulla tänään. Mitenkä tässä onnistui? No itse asiassa Honka vähän tietyllä tavalla yllätti, että ne ei tullutkaan ekalla jaksolla niin hyvin tai niin korkealta aktiivisesti prässäämään kuin me odotettiin. Ja täytyy sanoa, niin kuin kapteeni tuossa sanoi, niin ekat 60 minuuttia oli erinomaista peliä. Me pystyttiin pitämään peli aivan meidän kontrollissa, pystyttiin pitämään palloa syöttää, pystyttiin puolustamaan heidän vahvuudet pois, vahva laitapelaaminen 1-1
pelaaminen. Laitapuolustus pelasi tosi hyvin. Pallojen pelaaminen meillä päästiin sinne linjojen väliin, päästiin uhkaamaan boksiin, tehtiin siinä, olisi voinut, no, tai olisi pitänytkin tehdä se toinen maali siihen, niin. Mutta sitten niin usein kuin jalkapallossa käy, vaikka ehkä henkisesti vähän helppo maali annettiin pois vastustajalle, ja tietyllä tavalla siitä alkoi nämä kilometrit, mitä ollaan tehty tässä viime viikkoina, alkoi tietyllä tavalla ehkä vähän näkyy. Ja mut mitä jätkä tuossa repi sit loppuun asti ja saatiin se tasuri, niin vaikka kotipeli oltaisiin haluttu voittaa, mutta ehkä sitten loppujen lopuksi ollaan tyytyväisiä tähän yhteen pisteeseen, eikä miten tämä peli meni. Niin Honkan vastassa tänään katsottu Honkan kärkikoomikko, niin miten nämä vikkelät kaverit saatiin tänään kuriin? Siellä on Honka tehnyt eniten maaleja liigassa edellisten pelien. Maali on 10-0 kolme edellistä pidettä. Tänään todella kova suomalainen joukkue vastassa. Miten noiden kärkien kanssa pärjätään? Mun mielestä ekalla jaksolla heillä oli yksi keskitys sinne, mikä oli vähän semmoinen uhkas meidän boksiin, mutta niin kuin sanoin, meidän puolustuslinja pelasi erinomaisesti, mutta se lähti myös siitä ylhäältä, miten meidän hyökkäät prässäs, keskikenttä antoi tukia prässiin, antoi tukea siihen laitapelaamiseen ja sitä kautta saatiin Honkaa niin pidetty pois paikalta. Ja meidän syöttäminen, pallollinen pelaaminen siihen 60 minuuttia asti oli erinomaista. Me liikutettiin palloa nopeasti, Honka yritti prässää, mutta päästiin aina prässäämään pelaajan taakse. Sitä kautta päästiin purkamaan. Otso Virtanen, hyviä valintoja, välillä mentiin vähän pitemmällä pallolla. Ehkä voitettu sitä ykköspalloa, kun meillä oli jätkiä kakkospallossa, niin me pystyttiin lähteä hyökkäämään. Ja niin kuin sanoin, että laadukas joukkue oli vastassa. Ja ihan vähän kaksijakoinen fiilis, että mitä niin kuin sillä tavalla. Totta kai kotipeli olisi pitänyt pystyä kaivaa, mutta sitten loppujen lopuksi 1-1, niin otetaan tämä yksi piste ja jatketaan kohti torstaita. Ennen sitä vielä haluan puhua tuosta meidän KuPSin ylimmät 4 pelaajaa. Siellä on Valensis, Ikanis, Väyrynen ja Vidiskuk. Vidiskuk, todella hyvä onnistuminen. Joo, Aksu oli alkukauden lainassa Ilveksellä ja teki tosi hyvä Aksulle päästä pelaamaan niin kuin säännöllisesti. Ja nyt on tullut takaisin tähän meidän hommaan. Ja tietyllä tavalla se Aksun laittaminen siihen ylänelikkoon oli tietyllä tavalla se, että hän on enemmän vähän keskenttäpelaaja, kurinalainen keskenttäpelaaja, osaa tulla pelaamaan sieltä laidasta sinne luomaan ylivoimia siihen keskikentälle. Tosi toimi erinomaisesti siinä, pelasi Aksu tosi hyvin, mutta harmi Aksu jo ennen vähän peliä tulisi niin vähän runsanoineen tai tuli tosi kipeäksi puolella, ei pystynyt toka jaksoa paljon pelaamaan. Se oli harmi sillä lailla, mutta erittäin vahva sisääntulo ja siksi haluttiin ottaa Aksu takaisin lainalta tänne näin, että hänestä on paljon iloa meidän loppukaudella. Sitten pakko kysyä tästä harjoittelusta. Teillä oli muuta matkapäiviä tosi paljon ja sitten siitä, miten se saattaa joukkojen pidettynä niin kuin freshinä ja motivoituneena ja tekevät hyvää tulosta. Miten se niinku tapahtuu? Miten ne jaksaa? Ja sitten annan vielä loppuun katsaus konferenssiliikkoon. Joo, erinomainen kysymys Jyrki tuo, mutta se lähtee jätkistä itsestään, että en mä usko, että siinä motivaatiossa on, että kyllä kaikki haluaa pelata näitä pelejä ja halutaan pelata, mutta se harjoittelu tietyllä tavalla, ehkä tämä loppupelikin kuvasti tietyllä tavalla sitä, että meillä on niin vähän ollut harjoittelukertoja, harjoittelutunteja viimeisen kuukauden aikana. Tietyllä tavalla se, ehkä se harjoittelun tuoma rutiini lähtee vähän, vaikka pelataan paljon pelejä, mutta kyllä sä tarvitset sen harjoittelun siinä taustalle, että se antaa sen perustan sulle, että sä pystyt pelaamaan ehjiä 90-vuotiaita. Että se on siinä, mutta ei tämä fantastinen jengi tehdä työtä niinkään, että halutaan pärjää joka kilpailussa ja kaikkea sillä lailla, että ei siinä ole mitään taikatemppuja. Ja sitten se katsaus konferenssiliikkoon. Joo, se on nyt oli kova jengi vastassa, laittoi meidät tosi paljon paineen alle, mutta mä uskon ja tiedän, että me ei oltu niin huonoja, kun me näytettiin siinä ekalla jaksolla torstaina. Me ei pelattu vaan tarpeeksi hyvin, me ollaan parempi joukkue ja nyt tietyllä tavalla lähdetään sitä muuttaa tonne torstaina heidän kotikentälleen. Ja no, en tiedä, kaikki jalkapallossa on hassumpi juttu tapahtunut jalkapallossa, että KuPS menisi tästä jatkoon sillä lailla. Mutta se on hieno tapahtuma ja mennään siitä lyömään kaikki peli.